Morjesta, morjesta. Ja hei, tänään on lauantai. Lauantai, aamu. Aurinko paistaa. Linnut laulaa. Ehkä te kuulette. Kuuletteko te lintujen laulua? Joo. Mä oon tässä aamupalalla. Oi, aurinko tuli sieltä. Mulla on tässä paahtoleipä. Siellä on kurkkua, juustoa, kinkkua ja voita välissä. Siellä on paljon lintuja. Juu. Kuuletteko te? Ehkä te kuulette. Mut hei, tänään on... eilen perjantaina Suomi pelasi MM-kisoissa Norjaa vastaan. Ja Suomi voitti Norjan 5-0. Jee! Mä katoin pelin ja se oli kyllä ihan hyvä peli. Oho, mitäs siellä nyt tapahtuu? Täällä kun asuu luonnon keskellä maalla. Joo. Mut hei, tänään on Euroviisujen finaali. Ja Rasmus laulaa siellä. Ja olisikohan ollut, ehkä se on neljäntenä. Laulaa neljäntenä. Toivotaan, että Rasmus voittaa. The Rasmus. Juu, okei. Okay. Mutta mä jatkan tässä aamupalaa ja kiitos katsomisesta. Tää on Easy Finish ja mun nimi on Jarno. Ja tosiaan tänään on lauantai. Moi moi!